vastaan tämän näytöksen musiikista. Meistä Marvekassa on ihan mielettömän ihanaa, että meillä on syntynyt tässä neljännes vuosisadan aikana tämmöinen yhteinen perinne, kaupunkikulttuurin osa, millä me voidaan täällä välein ja kuvioin aina aloittaa ja juhlistaa kesän alkua yhdessä teidän kaikkien kanssa. Toivottavasti nautitte myös tänään meidän kesän 2018 mallistosta, joka pääsee kohta ottamaan tämän lavan haltuun. Ja ihanaa, olet mukana tänäkin vuonna täällä ja Vesta esiintymässä osana tätä meidän yhteistä perinnettä. Kiitos kunniasta, että saa olla täällä. Täällä on myös ihan mielettömiä malleja tänään. Tietysti ammattimalleja, mutta koko joukko todella kiinnostavia, hauskoja, upeita, taitavia persoonia omien alojensa. Tosi kiinnostavia osaajia. Ja tänä vuonna meidän Espan näytöksen teemana on tasa-arvo. Ja me juhlistetaan sitä tasaraidan, Marimekon klassikon, rakastetun klassikon 50-vuotisjuhlinnan myötä. Tasaraitahan syntyi vuonna 1968, kun Annika Rimala halusi luoda symbolin tasa-arvolle ja sellaisen trikoomallista, joka sopisi kaikille ikään tai sukupuoleen katsomatta. Ja nyt vielä tämän toukokuun ajan jokaisesta myydystä tasaraita trikopaidasta menee 1 euro Plan Internationalille. Ja nämä kaikki rahat menee nimenomaan kehitysmaiden tyttöjen koulutukseen, koska niin kuin me kaikki tiedetään, tasa-arvo onnistuu parhaiten, kun naisten asemaa nostetaan kaikissa yhteiskunnissa ja tytöt nimenomaan kouluttautuvat. Ja tässä kesän mallistossa tasaraita ei ole pelkästään trikovaatteissa, vaan te näette sitä nyt kankaissa ja nämä kankaat on painettu Marimekon omassa kangaspainossa tuolla Helsingin Herttoniemessä. Mut nyt mennään itse asiaan, eli näytökseen. Vesta, Tiina ja te kaikki, nauttikaa! Inspiroivia hetkiä. Everybody please enjoy the Esplanade Fashion Show.